Hyvää päivää, kudaa. Käytän tänään tätä toista kotimaista, sitä osaan vähän paremmin puhua kuin tuota ruotsia. Ja mä olen tullut nyt kertomaan teille tästä hallituksen kärkihankkeesta, jonka nimi on Kehitetään ikäihmisten kotihoitoa ja vahvistetaan kaiken ikäisten omaishoitoa. Tämä on tämmöinen iso kärkihanke, jossa on monenlaisia asioita nyt meneillään, ja näitä haluamme teille täällä välittää tänään kahdella kielellä. Minun nimeni on Anja Noro. Mä olen tuolta sosiaali- ja terveysministeriöstä. Toimin siellä tämän kärkihankkeen projektipäällikkönä. Mun taustani on sellainen, että mä olen terveydenhuollon tohtori koulutukseltani, ja mä olen toiminut tutkimusprofessorina tuolla Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella ja tutkinut ikäihmisten palveluita ja ikäihmisten toimintakykyä ja siihen liittyviä asioita niin viimeiset 25 vuotta. Ja nyt mä olen tässä kärkihankkeessa 3 vuotta tuolla ministeriössä. Ja nyt kun me ajatellaan sitä tulevaisuutta, mihin me ollaan matkalla, niin me voidaan tehdä erilaisia ennusteita, että no niin, että väestö ikääntyy ja sitten me tarvitaan kovin paljon palveluita sitten myöhemmin. Mutta itse asiassa meille on tullut aika, jossa meidän pitää siirtyä ennustamisesta tekemiseen. Ja sitten jos tulee mieleen, että no ne ikäihmiset, että ketähän ne oikein mahtaa olla, niin niitä voi löytää silleen, että jos vaikka katsoo sitä vierustoveria siitä, niin sitä näkee, että siinähän se tuleva vanhus istuu. Ja voi niin kuin miettiä, että mitähän se sitten, kun se on vanha, niin tahtoo. Ja samanlaisen harjoitteen voi tehdä myöskin kotona, kun katsoo peiliin, niin sieltähän se tuleva vanhus, entinen nuori, kurkistelee ja miettii sitä tulevaa elämää. Mutta nyt tänään me ollaan näiden kärkihankkeiden äärellä. Suomen hallituksella on yhteensä 26 erilaista kärkihanketta, joista 5 on tuolla sosiaali- ja terveysministeriössä. Ja näitä on tämmöinen asiakaslähtöiset palvelut kärkihanke, jossa kokeillaan tätä palveluseteliä. Ja sitten on tämmöinen hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kärkihanke, jossa tehdään tämmöistä enemmän järjestöjen kanssa yhteistyötä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä. Ja sitten on kärkihanke, jossa pohditaan ja yritetään löytää keinoja, millä osatyökykyiset voitaisiin saada takaisin työelämään. Ja sitten on 2 tällaista isoa kärkihanketta. Toinen on lasten ja perheiden palveluiden muutosohjelma, ja sitten on tämä ikäihmisten kotihoidon ja omaishoidon hanke, ja jota me niin kuin sanomme tuttavallisesti I&O-hankkeeksi. Ja tähän ikäihmisten ja omaishoidon kärkihankkeeseen niin on 30 miljoonaa euroa varattuna näille vuosille 2016-2018. Kaiken kaikkiaan STM:n alaisille kärkihankkeille on toi 130 miljoonaa euroa. Eli kun puhutaan paljon säästöistä ja et vähennetään ja näin, niin tässä on kuitenkin tavoitteena nyt sitten lähteä kehittämään näitä toimintamalleja ja palveluja silleen, että ihan oikeasti satsataan rahaa tähän toimintaan. Ja se, miksi on sitten valittu tämmöinen ikäihmisten ja omaishoidon kärkihanke, niin siinä on taustalla se, että tämä meidän nykyinen palvelujärjestelmä on koettu hyvin pirstaleiseksi, että kun tarvitsee apua ja tukea, niin sitä ei välttämättä hyvin helposti löydy. Että mistä sitä lähtisi hakemaan ja mihin kaikkeen on oikeutettu. Ja vaikka meillä on palvelut lähteneet kehittymään hyvään suuntaan, meillä on esimerkiksi tämä vanhuspalvelulaki ja meillä on hyvän hoidon laatusuositukset ja kehitystä on tapahtunut, mutta nyt tällä hankkeella halutaan ihan oikeasti nopeuttaa tätä hyvin alkanutta kehitystä. Sitten jos me mietitään niitä kaikenikäisiä omaishoitajia, niin siinäkin on sellaisia ongelmia ollut, että omaishoitajat
eivät esimerkiksi sitä omaishoidon tukea saa samoilla perusteella eri kunnissa. Ja voi olla, että kahdessa vierekkäisessäkin kunnassa niin saa eri määrän sitä omaishoidon tukea. Ja sitten nämä omaishoidon tuen palvelut ovat olleet kovin erilaisia eri puolilla, että tässä on suurta eroa ollut nähtävissä. Ja jos ajatellaan, että on ollut pirstaleista ja hajanaisuutta ja tiedon puutetta, niin sitä me haluamme tässä kärkihankkeessa nyt lähteä sitten vähentämään ja toimintaa parantamaan siltä osin. Mutta ennen kuin mennään tarkemmin sinne kärkihankkeeseen, niin tässä on vielä muutama tausta siitä, että miksi tämä asia on tärkeä. Ja tuossa on vähän noita ikäluokittain meidän väestön ikääntymistä. Ensin vähän taustaa, että miten se on mennyt, ja sitten tuonne vuoteen 2030-2040. Ja kun katsotte noita tuolla vähän ylempänä olevia ikäluokkia, niin siellä nämä kaikista vanhimpien ikäluokkien määrät alkaa selkeästi kasvamaan. Meillä on jo kohtuullinen joukko, yli 100-vuotiaitakin. Sitten... että tuolla todellakin on ikääntymistä tässä meidän väestössä. Mutta sehän ei sinällään ole ollenkaan huono juttu. Voidaan sanoa, että olemme onnistuneet siinä, että ihmiset voivat elää pidempään, parempi kuntoisina ja että saavutetaan tuommoisia korkeita ikiä. Ja toisenakin tekijänä on tässä näin, että jos meillä on kohtuullinen joukko tätä ikääntynyttä väestöä, eläkeikäistä väestöä, niin voidaan myöskin ajatella sitten, että tämmöisiä vapaaehtoistyön YM-mahdollisuuksia, mitä voidaan niin kuin tässä käyttää. Eli tärkeää ei ole se että kuinka paljon ikääntyneitä on. Paljon tärkeämpää on se, että missä kunnossa ikäännytään. Ja tässä kohtaa on niin kuin jokaiselle niin kuin tämmöinen oman pohdinnan paikka, että mitä minä voisin jo tässä iässä tehdä, että minä iäkkäänä olisin fyysisesti ja psyykkisesti ja kognitiivisesti toimintakykyisempi. Toinen on tietenkin nämä kustannukset, ja tässä meidän hankkeessa niin myöskin tätä kiinnitetään huomioon näihin kustannuksiin siten, että näiden kustannusten kasvua pyritään hillitsemään. Ja miksi siihen pyritään, niin tuolla näkyy tuossa oikealla olevassa keltainen tolppa, tuommoinen 6,3 miljardia, niin se on erikoissairaanhoidon kustannukset. Ja siinä vieressä se viereinen tolppa on sitten vanhustenhuollon kustannukset, ja ne on molemmat aika korkeita. Ja jos me ajatellaan ikääntyneitä ihmisiä, niin hän käyttää ihan samalla tavalla sosiaali- ja terveydenhuollon palveluja kuin kaikki muutkin, niin osa tuosta erikoissairaanhoidon kustannuksesta on myös ikäihmisille annettujen palvelujen kustannuksia. Mutta sitten jos katsotaan tässä vasemmalle, vasemmalle päin, niin siinä on, että miten nämä jakautuu sitten näissä ikäihmisten palveluissa nämä kustannukset, niin nyt näyttää kuitenkin siltä, että 2/3 edelleenkin menee näihin ympärivuorokautisen hoidon kustannuksiin. Kun meillä on koko ajan tavoitteena, että kotona asumista ja kotona asumista tukevia palveluja pyritään lisäämään, niin se on vain 1/3 noista kustannuksista. Ja tätä tasapainoa pyritään niin kuin muuttamaan sillä, että kehitetään tätä meidän palvelujärjestelmän rakennetta yhä enemmän avopainotteiseksi, kehitetään sitä kotihoidon sisältöä ja katsotaan niitä omais- ja perhehoidon malleja. Ja tätä siis tavoitellaan iäkkäille ja omaishoitajille tämmöisiä yhdenvertaisia, paremmin koordinoitua ja kustannusten kasvua hillitseviä palveluja. Ja tässä on itse asiassa useampikin osia, ja nyt tuossa on myöskin tuo terveyden ja toimintakyvyn ja kuntoutuksen ulottuvuus, joita halutaan viedä eteenpäin. Ja tässä meidän koko kärkihankkeessa niin tämä kuntouttaminen ja kuntouttava työ on otettu tämmöiseksi tärkeäksi asiaksi, että oikea-aikainen kuntoutus voi säästää monta säännöllisen palvelun hoitopäivää, hoitoaikaa ja parantaa myöskin ihmisten elämän laatua silloin, kun se tehdään niin kuin riittävän ajoissa.
Ja sitten on nuo kotiin annettavien palvelujen määrän ja sisällön kehittäminen silleen, että katsotaan, että minkälaisia erilaisia toimijoita siellä voisi olla tukemassa tätä iäkkäiden kotona asumista. Ja sitten on myöskin nämä omais- ja perhehoidon mallien käyttöönotto ja juurruttaminen. Eli tämä on sillä tavalla vähän erilainen hanke kuin hankkeet yleensä, että tässä on hyvin selvitetty, että minkälaisia, mitä tutkimustulokset näyttävät, minkälaisia hyviä käytäntöjä on ollut ja minkälaiset kokeilut on aikaisemmin osoittautuneet niin kuin toimiviksi. Ja nyt näitä pyritään nyt lähtemään viemään ja ottamaan ihan oikeasti käyttöön myös muilla paikkakunnilla kuin missä ne on niin kuin kehitetty. Eli voi sanoa, että tämä on tämmöinen iso juurruttamiskokeilu koko tämä kärkihanke, että lähdetään kääntämään tätä laivan kurssia tällaiseen suuntaan, jossa ollaan enemmän niin kuin tämmöisessä näyttöön perustuvassa toiminnassa, hyödynnetään erilaisia digitaalisia mahdollisuuksia ja otetaan iäkkäät itse tähän mukaan ja myöskin väestö mukaan niin kuin miettimään näitä erilaisia vaihtoehtoja. Ja tätä tehdään sitten erilaisilla toimenpiteillä sitten tämän hankkeen aikana. Ja se, miten me ollaan nyt lähdetty viemään eteenpäin, niin tässä on vähän näitä keinoja, mitä ollaan tehty. Me ollaan mallinnettu ne hyvät toimintamallit ja niiden toimintamallien perusteella on sitten luotu tämmöiset kokeiluhaut, jossa oli rahoitushaut auki tuossa kesällä. Ja sitten arvioidaan sitä toimintaa, että miten ihan oikeasti saadaan sitä toimintaa muuttumaan sitten siellä käytännössä. Ja kokeilut on tietysti sellaisia, että niitä ei tule kaikkiin maakuntiin, niitä on tulee yhteensä 8. Niitä tulee niin kuin maakuntatasoisia kokeiluja, mutta sitten kaikissa maakunnissa kuitenkin halutaan viedä tätä muutosta eteenpäin sen suuntaisesti, että se iäkkäiden kotona asuminen olisi mahdollista. Ja siksi ollaan jokaiselle maakunnalle myönnetty rahoitus tällaiseen muutosagenttiin. Täälläkin Pohjanmaalla on omansa, istuu etupenkissä, tutustutte häneen myöhemmin. Ja sitten on myöskin tämä, että kohdennetaan ohjausta sillä tavalla, että hyödynnetään sitä olemassa olevaa tilasto- ja tutkimustietoa oikein hyvin. Ja tästä tulee sitten tämä THL:n esitys esimerkiksi, että mitä kaikkea meillä tällä hetkellä on jo tällaisen toiminnan tueksi niin kuin osoittaa. Ja tätä tietoon perustuvaa ohjausta edelleenkin viedään eteenpäin tässä hankkeen aikana. Nyt mä en kyllä näe, mitä tuolla keltaisessa lukee, mutta sitten tämmöinen yksi tärkeä asia on tämä viestintä. Viestintä silleen, että nyt nämä meidän maakuntakierrokset, jotka myöskin tehdään 19 paikkaan, 19 siksi, että meillä on Uusimaa jaettuna muuhun uuteen maahan ja sitten pääkaupunkiseutuun, että siitä tulee sitten tämä 19, muutenhan meillä on 18 maakuntaa. Niin tämä viestintä on, että me haluamme kertoa, että tämmöinen hanke on menossa ja kutsuu niin kuin kaikkia toimijoita niin kuin mukaan, että tämmöisiä verkostoitumistilaisuuksia ja toivommekin, että tekin omalta osaltanne viette sitten eteenpäin tietoa tällaisesta kärkihankkeesta, että miten siihen voi osallistua ja miksi siihen kannattaa osallistua. Ja tämä kärkihanke, kun tämä on kolmivuotinen, niin me ollaan nyt melkein ensimmäisen vuoden loppupuolella. Me keväällä tehtiin nämä erilaiset mallinnukset ja oli nämä kokeilut tulivat auki. Päätettiin palkata nämä muutosagentit ja niitä oli mahdollisuutta hakea tuonne elokuun loppuun saakka. Sen jälkeen elokuussa sitten tehtiin arvioinnit näistä hakemuksista, jotka meille tuli näihin kokeiluihin. Ja sitten tuossa lokakuun alussa on tehty sitten päätökset ja kokeilut on alkamassa. Kerron niitä kohta myöhemmin, minkälaisia kokeiluja on tulossa. Suurin osa muutosagenteista on aloittanut ja tekevät jo sitä omaa työtänsä. Ja nyt olemme tällä maakuntakierroksella sitten jo melko pitkällä tässä näin. Mutta se, mitä tässä nyt oikein tehdään tässä kärkihankkeessa, niin ensinnäkin meillä on tavoitteena, että jokaiseen maakuntaan luodaan tämmöinen yhteensovitettu
iäkkäiden palvelukokonaisuus, jossa sitten ihan oikeasti mietitään, että minkälaisia palveluja sinne kotiin pitäisi saada. Miten saadaan ne monenlaiset erilaiset järjestöt ja seurakunnat ja ensihoito ja muut tukemaan sieltä kotona asumista. Mutta myös miettimään sen, että kun tämä sairaala ja sairaalassa käynnit on aikamoinen riski iäkkäille ihmisille, että miten sitten nämä hoitoketjut saadaan niin kuin hyvin haltuun, niin tätä pohditaan myöskin tässä kokonaisuudessa. Ja tämän kokonaisuuden muodostamisessa nyt on erinomaisen tärkeässä asemassa tämä alueen muutosagentti, joka sitten lähtee tästä työstämään tällaista kirjallista suunnitelmaa. Eli työstää sen mallin, minkälaiselta tämmöinen yhteensovitettu, integroitu palvelujärjestelmä olisi sitten, kun siirrytään tähän sote-maailmaan ja kun tulee tämä maakuntauudistus vuoden 2019 alussa. Sitten tässä tämä meidän hanke jakaantuu kaksiin kokeiluihin. Toinen on tämä iäkkäiden kotihoito ja toinen on kaikenikäisten omaishoito. Ja kotihoidossa meillä on kolme kokeilua. Meillä on tämmöinen keskitetty asiakas- ja palveluohjaus, jota myöskin kaapoksi kutsutaan. Sitten on tämmöinen toimivan kotihoidon malli ja sitten palvelun ja asumisen yhdistäviä malleja kokeillaan. Tuo kaapomalli, eli tämä keskitetty asiakas- ja palveluohjaus, niin on semmoinen niin sanottu yhden luukun periaate, että on yksi paikka, yksi puhelinnumero, johon yhteyden ottamalla niin voi sitten lähteä sitä selvittelemään, että olenko oikeutettu johonkin palveluun, miten minä saisin jotakin tällaista tukea ja muuta. Että riittää, että on sen kerran yhteydessä ja se pallo lähtee siitä sitten kierimään ja sitten saadaan se palvelu lopulta, mihin on sitten palvelutarpeen arvioinnin mukaan oikeutettu. Eli tässä on neuvontaa, ohjausta ja palveluiden koordinaatiota ja seurantaa. Ja tämä on, niin kuin muissa kunnissa on tehty tällaisia palveluja, ja myöskin kansainvälisesti on osoitettu, että tämmöinen palveluiden koordinaatti, se erityisesti palvelee sellaisia asiakkaita, jotka käyttävät monia erilaisia palveluja ja tukia. Että on niin kuin jonkinlainen koordinaatio siinä, että ei ole päällekkäistä palvelua ja että saa sitten sitä palvelua halutessaan. Mutta se on myöskin paljastunut sen, että tämmöiseen keskitettyyn palveluohjaukseen, niin kun sinne tulee yhteydenottoja, niin 80% niistä yhteydenotoista niin voidaan hoitaakin jollakin ihan muulla tavalla kuin sosiaali- ja terveydenhuollon palveluilla. Eli tämä on se kohta, missä voidaan niitä monitoimijaisuutta, niitä järjestöjä, vapaaehtoisia, muita ottaa niin kuin mukaan tähän toimintaan. No sitten toinen kokeilu on tämä toimiva kotihoidon malli, ja sitä mallinnettiin yhteistyössä niin kuin kuntien toimijoiden kanssa ja tutkijoiden kanssa. Ja siinä tuli tämmöinen kokeiltavaksi tämmöinen malli, jossa on 4 peruspilaria, josta yksi on se, että myös yöaikaan pitää siellä kotihoidossa saada niitä palveluja silloin, kun on niin kuin paljon apua tarvitseva asiakas. Sen toimintamallin siellä kotihoidossa pitää olla kuntouttavaa. Ja sitten pitää olla mietittynä, että miten toimitaan sitten siinä tilanteessa, kun tulee joku tämmöinen yllättävä terveyskriisi tai tämmöinen kohta, jossa normaalisti lähdettäisiin menemään esimerkiksi nyt sinne sairaalan poliklinikalle. Että miten voitaisiin tehdä se niin, että omainen tai se kotihoitaja saa sen yhteyden lääkärin näppärästi sieltä kotoa ja silloin voitaisiin säästää sitä iäkästä ihmistä siltä sairaalassa käymiseltä. Ja 4. peruspilarina tässä kotihoidossa on se, että kun muutetaan sen kotihoidon henkilöstön työtä ja työnkuvaa, niin henkilöstö pitää ehdottomasti ottaa mukaan kehittämään sitä omaa toimintaansa. Jos tällaiset toteutui, niin oli sitten oikeutettu tulemaan mukaan siihen meidän kokeiluun. Sitten oli vielä tämä asumisen ja palvelun yhdistäminen, ja nyt jos me ajatellaan, että siellä kotona pitää asua mahdollisimman pitkään, niin tässä kohtaa voidaan jo miettiä sitä ennakoimista, että missä vaiheessa kannattaa minkäkin tyyppiseen asumiseen tai asumismuotoon niin kuin hankkiutua, jossa sitten ei olekaan niin riippuvainen sitten näistä säännöllisistä palveluista, vaan siellä voisi olla niin kuin muitakin iäkkäitä ja muunlaista palvelua, ja että se asunto olisi jo valmiiksi sellainen, että sitten jos ollaan siinä vaiheessa, että tarvitaan omaishoitoa tai,
tai kotihoitoa, niin siellä on sitten hyvä toteuttaa sitä hoitoa. No sitten tässä kaikenikäisessä omaishoidossa, niin myöskin näiden omais- ja perhehoitajien tämmöistä tiedon puutetta tukemaan tai tiedon puutetta niin kuin vähentämään ja monella muullakin tavalla tukemaan sitten näitä omaisia ja perhehoitajia, niin perustetaan tämmöiset omais- ja perhehoidon keskukset sinne maakunnallisesti toimivaksi ja sitten tehdään kokeilut tämmöisestä Vanhustyön keskusliitossa kehitetyssä muistisairaan omaishoitoyhteistyönä mallista, joka on hyväksi ja toimivaksi osoitettu. Ja sitten katsotaan myöskin näitä mielenterveys- ja päihdekuntoutujien omaisia tämmöisellä Prospect-mallilla, joka on FinFamin kehittämä malli, koska nämä omaiset on sellaisia, että ne hyvin usein jäävät huomioimatta sitten, että heilläkin on sitten tarpeita ja hekin tarvitsisivat tukea. Ja sitten tämmöinen malli on myöskin vammaisten lasten omaishoitoon, mihin ei ollutkaan mitään valmista malleja, että tässä nyt on edelleenkin sitten innovaation paikka siellä maakunnissa kehittää tähän toimintamalli. Eli tällaiset oli nämä meidän kokeilut ja muutosagentit, jotka meillä on ollut auki. Ja meille tuli kaiken kaikkiaan 24 hakemusta. Jos oli oikein hyviä hakemuksia ja vielä vähän parempia, ja nyt kaiken kaikkiaan 8 hanketta sitten sai tämmöisen laajan arviointiryhmän arvioinnin perusteella sitten tämän rahoituksen, ja tämmöisen tähän keskitettyyn asiakaspalveluohjaukseen tuli tuonne Pirkanmaalle rahoitus Varsinais-Suomeen ja Kymenlaaksoon, ja sitten tuohon toimivaan kotihoitoon, niin siihen tuli rahoitus tuonne Lappiin, Pohjois-Karjalaan ja Keski-Suomeen. Ja sitten tähän asumiseen ja palvelun yhdistämiseen, jossa ei itse asiassa edellytetty sitä, että se pitää olla iso, laaja, maakunnallinen kokonaisuus, niin siinä tuli vain muutaman kuntaan tämä rahoitus, eli se oli tuonne Porvoon kaupunki oli siinä hakijana, ja sitten siellä oli mukana tuo Savitaipale ja Lapinjärven kunta ja Aalto-yliopisto sitten mallintaa sitä, että minkälaisia juttuja siellä voi olla, mistä voi olla kaikille hyötyä tästä tämmöisestä asumisen ja palvelun yhdistämisestä, esimerkiksi muistekylien, perhehoitokylien tai sellaisten kautta. Ja sitten tähän kaikenikäisten omaishoitoon tuli yksi tämmöinen iso hanke, joka itse asiassa meni tuonne Etelä-Savoon, ja siinä oli otettu huomioon kaikki nämä. Sinne tulee tämä omais- ja perhehoidon keskus, ja sitten siellä kokeillaan sekä tätä muistisairaan omaishoitoa ja sitten näitä mielenterveys- ja päihdekuntoutujien omaishoitoa. Ja tämä oli siinä mielessä jännä hakemus, että siellä oli mukana myös Eksote ja Kainuu, jotka sitten lähtivät kokeilemaan tätä vammaisten lasten omaishoidon mallia, että tästä tulee semmoinen kohtuullisen iso kokonaisuus, joka sitten itse asiassa vastaa noihin meidän mallinnettuihin juttuihin. Ja tässä on, että miten nämä hankkeet nyt jakautuu eri puolille maata. Ja tässä haluan vielä korostaa, että nämä hankkeet, niin sen hankkeen sisällön ja laadun arvioinnin perusteella sitten valittiin, että tässä ei ollut mitään alueellista kriteeriä taustalla, mutta siitä huolimatta ne tolleen nätisti jakautuvat ympäri Suomen maata. No sitten nämä meidän muutosagentit, joita on yhteensä 19 kappaletta, ja joilla työtehtävänä on sitten täällä alueella muodostaa tämmöinen suunnitelma siitä yhteensovitusta palvelukokonaisuudesta, että se pitää olla kirjallisena ja alueen toimijoiden hyväksymänä sitten 2018 valmiina. Sitten muutosagentilla on myöskin muita haasteita. Hänen pitää johtaa sitä muutosta, tukea sitä muutosta täällä maakunnassa ja mielellään tehdä yhteistyötä näiden tämän sote-muutosorganisaation toimijoiden kanssa, koska nyt kun tämä sote-muutos on tulossa, niin myöskin näitä ikäihmisten palveluja, omaishoidon palveluja, niin tulee sitten kehittää niin kuin samassa suunnassa ja samaan suuntaan. Ja tämä on myöskin tämä tietoon perustuva ohjaus ja näiden näyttöjen ja tilastojen niin kuin hyödyntäminen tässä niin on muutosagentilla niin kuin työn alla. Ja
Ja tietenkin muutosagentit niillä alueille, niissä maakunnissa, joihin nämä kokeilut tuli, niin tukevat myöskin näitä kärkihankkeita. Ja tuossa on nyt sitten kaikilla muutosagenteilla on jo nimi, he on tuonne sijoittuneet kartalle ja siellähän se Pohjanmaalla Pia Vähäkangas sitten on myöskin tuossa nimenä. Me olemme nämä muutosagentit jo kertaalleen tavanneet tuolla Säätytalolla Helsingissä. Tässä ei ihan vielä kaikki olleet siinä vaiheessa mukana. Ja muutosagentteja tullaan tukemaan ja heille järjestetään tämmöinen muutosagenttivalmennus. Ja kun meillä on tämmöinen hieno verkosto ympäri maata, niin me saadaan sitten vietyä sitä tietoa eri maakunnista toisiin, niin se niin kuin helpottaa tämän kokonaisen muutoksen aikaansaamista, jossa halutaan omais- ja perhehoitajien tilannetta parantaa ja myöskin sitä kotona asumista vahvistaa. Loppukohan siitä virta? No niin, nyt se meni vähän liiankin kovaa. Mutta joka tapauksessa, niin nyt olemme tilanteessa, jossa tämä toiminta on meiltä siirtymässä tänne maakuntiin, tuolta pääkaupunkiseudulta, ja haluamme, että tämä toiminta lähtee mukavasti etenemään. Ja oikeastaan voisin päättää tämän minun esitykseni siihen kiinalaiseen viisauteen, jossa sanotaan, että kun muutoksen tuulet puhaltavat, niin on parempi rakentaa tuulimyllyjä kuin suojamuureja. Eli tämä tarkoittaa sitä, että toivomme, että lähdette kaikki innolla mukaan tähän kärkihankkeeseen ja haluatte olla mukana siinä ja olette mukana tälle Pialle, muutosagentille täällä Pohjanmaan maakunnassa. Kiitos. Tack.